No niin, tässä nyt joderiin niin putsaillaan. Eli tässä on se, että aina joka käytön jälkeen niin harjataan teräsharjalla niin nämä ritilät puhtaaksi huolellisesti. Ja joka kolmas kerta sitten on tehnyt silleen, että on painepesurilla pessyt ne. Ja sitten vaan antanut kuivaa ja sitten vaan siihen, mulla on sellaista spray-öljyä tuossa, jolla ruiskutan sen, että tälleen laitteet pysyy kunnossa. Country soi niin kuin Kymin Texasissa kuuluukin ja näin vaan. Tää on niin kuin hieno laji, että voi jää vedelle tätä niin kuin tälleen oikein niin kuin viimeisen päälle. Ja sitten tähän käy niin rusketusraidat, että meikäläisellä kato, kun ei ole ilman paitaa ollut, niin ei ole oikein tuo sanikka ottanut kiinni. Tällaista tää on niin kuin, että tosissaan tässä smokkauksessa ja tässä savustushommassa, niin tässä on aina monta eri vaihetta, mitä pitää tehdä, että mut siitä ne vaan valmistuu ja pikkuhiljaa. Toi on itse asiassa tässä nyt samalla, kun voidaan jutella näin YouTuben välityksellä, niin toi brisketti-homma hieno laji, että nyt kun sais oikein sitä paksua hyvää briskettiä, mutta sitä on vähän hankala saada, että mut katsotaan, että me vielä saada sitä jostain, niin siitä se homma urkelee taas. No nämä joderit, niin näitähän niin markkinoi Finbit BBQ Masters, että sieltä kannattaa kysellä, että nämä on hyviä laitteita, kestäviä laitteita ja silleen, mitä nyt itse ollaan tällä tehty, niin muutama kuukausi, niin ei voi valittaa, että meillähän tulee nyt sitten se ihan se puukäyttöinen systeemi, että sitten mennään niin kuin sinne Texasiin niin kuin oikein syvälle Kymin Texasiin. Mut katsotaan taas, miten meillä siinä käy. Tässä oli se tanssiosuus. Tässä tulee aika monta osuutta. Country on hyvää musaa. Pitäisikö ruveta country-laulajaksi? Ei mitään, niin pullukka jatkaa huoltoa ja muuta, niin jatketaan ja ihmetellään. Se on no hittoa.